Oho! Ottakaa hei se sähkövinssillä! Se auttaisi, jos tääkin rengas pyöräis. Vedä vaan. Korjataan sitten. Otetaan sinne, että näitä autoa eteenpäin. Sormet pois välistä. Siinä parasta, mihin Volvo pystyi. Ei aukene ovi. Noin lumipenkkaa vasten hän. Veljekset kuin ilvekset.
Noin lämmin sulla siellä. Onko se hyvin? Ei oo. Mun päälle ei valipaat. Ei sitä voi tietää silloin, kun vasempaa pitää kääntää. No, ylläri pylläri. Mikä se siellä? Kone pelti pystyssä. Aha, siinä on Toyota. Et kai se on jumissa siinä! Täällä on niinku Toyota pelto täyteen. Joo, ja niinku äsken oli Volvo pelto täynnä. Joo. Tää on nyt vaihtoehto sitten se, että se kuka haluu lähteä rämpimään, niin rämpii tohon mäntyyn senkin tai tohon kuuseen kiinni. Siinä on rämpi. Liina laaja. Pidätkö tuossa? Tää hakee liina, täytyy nimittäin päästä tonne.
vaan ajaa. Pauli, se vaan nöyryyttää muita.